on ennen tällaisia? Mitä tää tehdään? Kaivertaan paahtomuovia. Jätkä, tiedätkö sä tästä jotain? Niin saanko sä perukkeja ostettua jostain täältä? Saa. Hankitaan tommoset myöhemmin. Ja viime vuonna tässä samalla lavalla, niin mulla lähti ääni. Oliko joku silloin paikalla? Itse asiassa silloin, kun me tultiin lavat pois, oli plus 2. Tietääks kukaan paljon täällä on nyt? 15! 10! Eiks aika jees? Ei sana! Me vedetään biisi, mitä me aika harvoin vedetään. Mutta tää jotenkin tuli fiilis, että tää sopii tähän päivään. Eikö tää?